Joo, no totta kai se helpottaa, että on ollut aikaisemmin, että helpottaa näissä pakkaamisissa varsinkin tietää mitä ottaa mukaan ja sitten sit tietää vähän enemmän, että millaista se tulee olemaan, että ei ole ihan uutta ja semmoista. Auttaahan se. No kyllä mä niillä vähän sanoin, että mitä kannattaisi ottaa mukaan ja mitkä loput pitää laittaa minnekin. En vielä hirveästi, että toivottavasti pääsen sitten siellä vähän enemmän. Joo, no totta kai ei ole itse ikinä pelannut häviävässä joukkueessa, että se oli itselle tosi vaikea, kun ei tykkää häviämisestä ja näin. Vaikea kausi oli, mutta sitten piti katsoa kuitenkin isossa kuvassa vaan sitä, että menee hallille joka päivä ja tekee kaikkensa siihen, että kehittyy joka päivä, niin se, siinä mä omasta mielestä onnistuin. Se oli niin kuin tärkein asia, mitä tällä kaudella. Kyllä mä sanon, että yhteishenki. Ollaan pelattu ennenkin suurin osa meistä samassa joukkueessa. Tässä on hyvä henki tässä ryhmässä ja pystytään sitten tiukoissa tilanteissa tulemaan yhteen ja pelaa joukkoon. No, mä laittaisin omat tavoitteet samaan kastiin tuon joukkueen tavoitteen kanssa. Oma tavoite on ehkä sitten se, että johdattaa tämän joukkueen kultamitalia. Sitten jos onnistuu sen tekemään, niin siinä on omatkin kisat aika hyvin varmaan mennyt.